Jos vastaan tulee jääkarhu, niin missä olenkaan? Kiimingissä. Jakke jääkarhu äärimmäisten kysymysten äärellä. Mä olen Petteri ja mä olen Jakke jääkarhu ja tää on runo. Kiimingissä oloni on kesejä, kun tänne tuun hymyni on lesejä. Hei pastori Mia. No moi Jakke. Hauska nähdä. No on tosi mukava nähdä. Hei, näkisin sulta nyt yhden juto. No kysy vaan. Kun mua kiinnostaa ja mä en tiedä, että mitä on se siunaaminen. No mistä sulle tuommoinen tuli mieleen? Mä kuulin sen ja mä en tiedä. No siunaaminen on semmoista, että me pyydetään joko itsellemme tai toisellemme Jumalan läsnäoloa ja rakkautta. Miten sen voi tehdä? No jos minä siunaisin sinua, Jakke, niin minä laittaisin käden tänne sinun pään päälle. Elä sitten kutita. En kutita, vaan sitten minä lukisin siunauksen ja pyytäisin sinulle Jumalan rakkautta ja läsnäoloa. Nyt on kyllä erityisen siistii. Jos vastaan tulee jääkarhu, niin missä olenkaan? Jos vastaan tulee jääkarhu, niin missä